Turun tuomiokirkon peruskorjauksen ensimmäiset piirustukset nähtiin taannoin infotilaisuudessa. Tämä niin kutsuttu hankesuunnitelma antaa jo hyvin osviittaa siitä, millaisia muutoksia kirkkoon on peruskorjauksessa tulossa. Tarkat suunnitelmat hahmottuvat sitten vuoden 2025 aikana. Alun unelmista onkin nyt päästy arjen realismiin. Monet toiveet ovat kaatuneet mahdottomuuteensa, mutta samalla jotkin unelmat ovat yllättäneet helppoudellaan. Hankesuunnitelman laatinut arkkitehtitoimisto Hanna Lyytinen Oy on piirtänyt suunnitelmat pohjautuen työpajoihin, palavereihin ja palautteisiin. Hanna, miltä tämä suunnittelu on tuntunut arkkitehdin näkökulmasta? Suunnittelutehtävä on ainutkertainen ja upea. Koen olevani vuosisatojen rakentajien jatkumossa ja tehtävä on saattaa tämä ainutkertainen monumentti tuleville polville. Tässä työssä ajattelen, että olen enemmänkin tulkitsija kuin luoja. Eli tulkitsen aikaisempien rakentajien aikaansaannoksia tämän päivän tarpeista tuleville polville. Tämän tason peruskorjauksen suunnittelu ei kuulosta helpolta. Mitä kaikkea siinä pitää ottaa huomioon? Turun tuomiokirkkohan on jumalanpalveluselämään pyhitetty jumalanpalvelustila. Sen lisäksi se on suojeltu monumentti ja tässä monumentissa on muinaisjäännöksiä, jotka on rauhoitettu muinaismuistoina. Käyttöön liittyviä lakivaatimuksia muun muassa poistumisturvallisuus, terveellisyys, kokoontumiseen liittyvät asiat, mutta sitten vaikeammin mitattavia asioita on nämä suojeluun liittyvät ratkaisut. Muinaismuistojäännösten laki on ehdoton ja sitä noudatetaan. Palautteessa on ollut muutamia kommentteja siitä, että tuomiokirkkoa ei saisi muuttaa mitenkään. Muutoksethan on aina arvokysymyksiä. Miten arvot on otettu huomioon tässä suunnittelussa? Keskustelua hankesuunnitteluvaiheessa on ollut koko ajan. Keskusteluun on osallistunut paitsi seurakuntayhtymän käyttäjät, myös luottamushenkilöt ja seurakuntalaiset, mutta myös museoviranomainen. Lähtökohtaisesti kaikki suojellun ja muinaismuistona rauhoitetun monumentin korjaaminen on arvottamista. Jokaisessa suunnittelukysymyksessä mietitään, mikä on mahdollista, mitkä on ne rajat ja miten se olennainen pyhyys ja arvokkuus, joka on kiveen muurattu ja tiloihin hahmoteltu, säilyy. Eli arvokeskustelua on käyty paljon. Mutta mikä sitten muuttuu ja mikä jää ennalleen? Suunnitelmissa suurimmat muutokset ovat tulossa tänne Ursulan kappeliin sekä Sakariston ullakolle. Tänne Ursulaan rakennetaan uusi välikerros, johon tulee pieni neuvotteluhuone sekä osa uusista yleisövessoista. Täältä on myös kulku Tuomiokirkkomuseoon, jonka tilat säilyvät entisellä paikallaan. Kappelin ylimmässä kerroksessa sijaitseva museon varasto muuttuu kokoontumistilaksi. Myös täältä alhaalta puretaan nämä nykyiset rakenteet ja tännekin tulee kokoontumistiloja. Kirkkosalin aukkoon tulee äänieristys, jolloin täällä voi kokoontua, vaikka kirkkosalissa olisi muuta ohjelmaa. Toinen kokonaisuus on rakentumassa tänne Sakariston ullakolle, johon on suunnitteilla kokoontumis-, työ- ja varastotiloja. Nämä tilat eivät aikaisemmin ole olleet yleisön käytössä, tätä pientä hartaustilaa lukuun ottamatta. Nämä nykyiset portaat ovat kuitenkin vetreällekin liikkujalle melkoisen jyrkät. Jotta näistä Sakastin yläkerran tiloista pääsisivät nauttimaan myös heikkojalkaisemmat, on suunnitelmissa rakentaa kirkon ulkoseinään hissi. Tämä tulee varmasti kirvoittamaan kommentteja yleisöltä. Kirkon julkisivu nimittäin on muuttunut viimeksi vuonna 1773, kun tämä ruiskuhuone valmistui. Siellä säilytettiin kirkon palosammutuskalustoa.
Hissin tarkka toteutusmuoto selviää vasta suunnitelmien seuraavassa vaiheessa, joten tässä vaiheessa on vielä liian aikaista sanoa, miltä se lopulta tulisi näyttämään. Alusta saakka suunnittelussa on ollut tärkeää, että tuomiokirkon ikoninen näkymä eteisestä alttarille tulee säilyttää. Kirkkosalin muutokset ovatkin vähäisiä, mutta kyllä niitä on. Täältä kirkon takaosasta, urkuparven alta, suunnitellaan poistettavaksi nämä takimmaiset penkkikorttelit. Tämä tuo väljyyttä ja tilaa esimerkiksi lähetyskynttikölle, joka nykyään sijaitsee kirkon etuosassa. Suuremmissa tilaisuuksissa voidaan tänne taakse tarpeen mukaan asettaa sitten irtotuoleja, joten tuomiokirkkoon mahtuu peruskorjauksen jälkeenkin 900 ihmistä, kuten nykyäänkin. Kirkon etuosassa on tilaa siirrettävälle alttarille, uusille kuorokorokkeille ja pääkuoriin vievälle luiskalle. Pääalttarin edessä olevasta alttarikaiteesta ja alttarilaitteesta yleensäkin muokataan esteettömämpi sekä seurakuntalaisille että papeille. Uusia kuoriurkuja suunnitellaan edelleen, ja tässä vaiheessa niiden lopullisesta muodosta ei voi sanoa vielä mitään. Yksi suurimmista pettymyksistä monelle on varmasti se, että Turun tuomiokirkon tornia ei voida peruskorjauksen jälkeenkään avata yleisölle. Turvallisuutta nimittäin ei voida taata ahtaitten tilojen vuoksi. Näillä näkymin ainut rakenteisiin tuleva muutos onkin Domcafén laajentaminen seinän läpi tiilivaraston puolelle. Peruskorjauksen tilamuutokset mahdollistavat kuitenkin paljon muuta. Kokoontumistilojen lisääminen ja niiden muunneltavuudesta huolehtiminen antavat mahdollisuuksia erilaisille toiminnoille. Peruskorjauksen jälkeenkin tuomiokirkko on edelleen sitä, mitä se on aina ollut. Ihmisten kokoontumispaikka Jumalan edessä. Arkkitehtityön mä näen tämmöisenä isona kokonaisuutena. Se ei koostu erillisistä osa-alueista, vaan koko suunnitteluhanke ja se lopputulos on ikään kuin yksi kehä, jota kierretään ja pyöritään ja haetaan niitä ratkaisuja, kunnes se kokonaisuus on valmis. Ja kuten kaikki aikaisempien sukupolvien korjaajat ja rakentajat, myös me haluamme hyvää ja vain parasta.